Mitä voi tehdä hallituksen politiikalle? Tässä kun seurailee hallituksen sekoilua, kun hallituspuolueista käytetään ihmisvihamielistä ja rasistista kieltä, ja politiikka on myös sen mukaista, jatkuvasti tehdään leikkauksia kaikkein huonoimmassa asemassa oleville suomalaisille, leikataan sosiaaliturvaa, leikataan sosiaali- ja terveyspalveluista, niin sitä tulee miettineeksi, että mitähän tässä voisi asialle tehdä, koska mielenosoituksiin osallistumalla voi toki saada sitä ääntään kuuluviin, ja monet on onneksi sitä tehnytkin, mutta aina ei ole mahdollista osallistua mielenosoituksiin, ja vaalit on vasta vuonna 2027, eli sitten voi vasta antaa sen lopullisen vastalauseen hallituksen politiikalle ja valita paremmat päättäjät sinne tilalle, mutta mitä voi tehdä sitä odotellessa? Yksi tapa on laittaa sähköpostia tai muita viestejä niille kansanedustajille, jotka edistää hallituspuolueita. Nimittäin ne hallituspuolueiden kansanedustajatkaan ei ole immuuneja sille kansalaispalautteelle, mitä heille lähetetään. Kaikkien kansanedustajien sähköpostiosoitteet löytyy eduskunnan nettisivuilta eduskunta.fi. Kaikista paras idea on katsoa oman kotikuntansa tai oman vaalipiirinsä kansanedustajia ja lähettää viestiä niille, koska siinä viestissä ei ole pelkästään se, mitä sä avoimesti sanot, että en pidä nyt teidän hallituksenne politiikasta, vaan siinä on sisäänrakennettuna myös uhkaus siitä, että seuraavissa eduskuntavaaleissa minä en ainakaan äänestä sinua, arvoisa kansanedustaja. Ja kansanedustajat kyllä seuraa sitä palautetta, mitä heille tulee, vaikka he siihen mitenkään reagoisi, eikä se tunnu heistä hyvältä, kun heidän oman vaalipiirinsä äänestäjät sanoo, että olen erittäin pettynyt teidän politiikkaanne, joka on rasistista ja köyhiä vihaavaa. Tämän hallituspolitiikan tukemisesta ei pidä tehdä kenellekään hallituspuolueiden kansanedustajista liian helppoa, vaan se palaute pitää heille tulla suoraan sinne työsähköpostiin, niin kyllä he sitten joutuu aina 2 kertaa miettimään, että tukeeko ne tätä politiikkaa vielä. Todennäköisesti tukee, mutta ei siitä tosiaan kannata tehdä heille liian mukavaa tai helppoa. Joten sähköpostit laulamaan ja kohti seuraavia eduskuntavaaleja. Jos muuten hallitus kaatuu ennen seuraavia eduskuntavaaleja 2027, niin voi olla, että Suomeen tulee ennenaikaiset eduskuntavaalit, jossa sitten sitä hallitusta pääsee vaihtamaan.